keskivartalo pysyy suorana. Se ei tipu tänne, eikä takapuolella ylhäällä, vaikka keskivartalo on suorana koko ajan. Tästä lähdetään viemään jalkaa puolelle toiselle. Mahdollisimman pitkälle. Pyrkikää, että vähintään päästä saatte sen jalan samalle linjalle kuin kädet. Kokeillaan. Nyt hypitään sille, että molemmat jalat tulee tähän käsien viereen. Lattiassa saksaus keskelle. Tässä lähdetään hyppiin oikealle, keskelle, vasemmalle, keskelle, oikealle, keskelle, vasemmalle. Edessä. Lähtöaseta, niin katsokaa, pyrkikää nostaa sitä lantiota ylös. Se lantio ei jää tänne alas, vaan saatte koko ajan siinä lähtöasennossa lantio on ylhäällä. Sitten me avataan jalat samaan aikaan ja takaisin. Aina siinä vaihdossa, kun avataan, niin lantio ylös. Nyt viedään jalat sivulta sivulle ilman sitä, me vietiin äsken oikealle, keskelle, vasemmalle. Nyt jätetään keskelle pois ja viedään oikealta vasemmalle koko ajan sitä liikettä. Keskeltä lähtee oikealle. Oikea jalka, vasen käsi, ristikäsi, jalka. Mennään alas, liuutaan eteenpäin, niin pitää päästä takaisin ylös. Alas, liuutaan ja ylös. Viedään jalkaa tuo keskelle, koukkuun ja ristii tuolle puolelle. Tuodaan keskelle takas, punnerus ylös. Taas jalka tuon keskelle, viedään sen mahdollisimman pitkälle tuon sivu. Tuodaan takas tuohon ja punnerus keskelle.